Paljon muista siitä aloitetaan. Ja nokkostakin nousee jo. Haara pääskytkin lentelee tässä, että tää on kyllä ihan kesän tuntua. Todella. Sieltä puuttuu vielä tuvivinen sanoja. Ihan tähän alkuun pikkuisen tätä historiaa. Tällähän on jo melko pitkä historia tällä kylvön siunaamisella. Ensimmäisen kerran täällä, ei ollut ihan tässä paikassa silloin. Se oli tuolla puolella, muistaakseni tuo koulurakennuksen tuolla puolella. Vuonna 2001 on ensimmäisen kerran ollut tämä kylvön siunaaminen. Ja sitten muutama vuosi jäi välistä pois, mutta nyt on 16. kerta tämä siunaaminen. Ja aikaisin ajankohta on ollut 7.5. myöhäisin 26.5. Joskus on tullut rakeita ja tänään on lämmintä, eikö niin? On todella sellainen lämpö, että en muista, että olisi kertaakaan aikaisemmin ollut näin lämmintä tässä tilanteessa. Ja aloitetaan ihan tutulla. Nyt ei ole sanoja tähän, mutta soi kunniaksi luoja, niin mä toimin tässä nyt sitten kanttorina samalla. Soi kunniaksi luojan, nyt virsi kiitoksen. Tuon kaiken hyvän tuojan ja suojan ainaisen. Hän Isä rakkaasti ain vaaliluotujaan ja kaiken taitavasti hän ohjaa tuolta taivaastaan. Hän sät ja illat säätä ja aion tainuttaa ja kyisen hallan hätä ja viljan vartuttaa. Hän onnen meidät ohjaa myös aikaan vaikeaan. Sen rakkauden pohja, ken pystyy koskaan tutkimaan. Isän ja pojan ja pyhän hengen nimeen, aamen. Rakkaat ystävät, Jumalan sana lupaa näin, ihan siellä Raamatun alkulehdillä. Niin kauan kuin maa pysyy, ei lakkaa kylvö, eikä korjuu, ei vilu, eikä helle, ei kesä, eikä talvi, ei päivä, eikä yö. Ja tätä lupausta muistaen me olemme nyt koolla luottavaisin mielin siunaamassa tämän kylvötyön. Ja tämä siunaaminen nyt koskee sitten koko Heinolan aluetta, niin kuin jo on tavaksi tullut. Ja vielä sellainen asia, jonka haluan hiukan historiaa niin kuin sukeltaa tai pureutua. Kun kylvön siunaamisia on jo keskiaikana, ehkä näilläkin seuduin, ainakin kun ajatellaan, että Hollolan tämä emäkirkko on tässä suhteellisen lähellä, niin näilläkin seuduin on kylvön siunaamista tapahtunut nimenomaan rukoussunnuntain ja helatorstain välisenä aikana puhuttiin niin sanotuista käyntipäivistä. Ja sillä välillä pappi oli siunaamassa ja siinä oli joku seurue mukana. Useampiakin pappeja saattoi olla ja siunattiin eri puolilla täällä nykyisen Päijät-Hämeen alueella myöskin kylvöjä. Mutta sitten tapahtui, oli pitkä katkos ja oikeastaan nämä kylvön siunaamiset uudelleen on noin kaikkialla täällä Suomessa, ainakin nyt Etelä-Suomen ja Keski-Suomen alueella, aloitettu vasta 80-luvulla. Tämä ei suinkaan ole millään tavalla täällä etelässä ainoa paikka, jossa tämä tapahtuu. Näitä on näinä päivinä
monin paikoin näitä kylvön siunaamistapahtumia ollut. Mutta sitten hiljennymme tässä kuulemaan lyhyesti psalmitekstiä. Psalmista 90. Herra, käänny jo puoleemme, ravitse meitä armollasi joka aamu, niin voimme iloita elämämme päivistä. Herra meidän Jumalamme, ole lempeä meille, anna töillemme menestys, siunaa kättemme työ. Sitten Raamatun lukua vielä. Tässä on monenlaisia vaihtoehtoja, mutta otan ensimmäisen korinttilaiskirjeen 3. luvusta, jossa apostoli Paavali kertoo näin. Minä istutin, Apollos kasteli, mutta Jumala antoi kasvun. Istuttaja ei siis ole mitään, ei myöskään kastelija, vaan kaikki on Jumalan kädessä. Hän suo kasvun. Istuttaja ja kastelija ovat samassa työssä, mutta kumpikin saa palkan oman työnsä mukaan. Me olemme Jumalan työtovereita, te olette Jumalan pelto ja Jumalan rakennus. Tässä käytetään hyvin vahvoja ilmauksia, jotka liittyy kyllä läheisesti tähän kylvön siunaamiseen myöskin. Ja kun lauloimme tuosta tutusta virrestä, hän säät ja ilmat säätää, niin mikä olisi sen todellisempaa tälläkin hetkellä, kun on näin hieno sää, kokea, että ei tämä nyt ihan itsestään tule. Ja viime aikoina on puhuttu ilmastonmuutoksesta tavattoman paljon ja tänä vuonna erikoisen paljon. Ehkä joskus voisi ajatella kyllästyksiin asti, mutta se on erittäin tärkeä asia. Me tiedämme, että olemme ilmastosta varsin riippuvaisia sateista, joita me nytkin odotamme ja toivomme ja rukoilemme, että sataisi tämän lämpimän jakson keskelle tai tämän jälkeen. Kaikki nämä, näin saamme uskoa, ovat Jumalan työtä ja tekoa. Itsestämme emme voi niitä luoda, emmekä saada aikaa. Se on Jumalan suurta lahjaa ja armoa meille ihmisille. Luen vielä Matteuksen evankeliumin 6. luvusta. Jeesuksen vuori saanasta hyvin tutun kohdan. Katsokaa taivaan lintuja, eivät ne kylvä, eivät ne leikkaa, eivätkä kokoa varastoon, ja silti teidän taivaallinen isänne ruokkii ne, ja olettehan te paljon enemmän arvoisia kuin linnut. Älkää siis huolehtiko huomispäivästä, se pitää kyllä itsestään huolen, kullekin päivälle riittävät sen omat murheet. Tämän jälkeen tulee tämä varsinainen kylvön siunaaminen ja sitten sinä varmaan sen jälkeen vähän käytännössäkin se toimii. Jumala on antanut ihmisille tehtäväksi viljellä ja varjella luomakuntaan. Siunatkoon kolmiyhteinen Jumala, Isä, Poika ja Pyhä Henki, kylvötyömme ja vuoden sadon täällä ja koko Heinolan alueella. Kiitoksia. Veijo on hoitanut tämän tehtävän jo aika monena vuonna. Voi tässä mainita, että silloin alkuvuosina nimenomaan kylän vanhimmat toimittivat tämän tehtävän. Ne oli Veikko Mäkelä ja myöskin enoni Aate Marttunen. He ovat jo poissa meidän keskuudestamme. Nyt on sitten vähän nuorempi polvi. Pikkuserkut, me ollaan pikkuserkuksia Veijon kanssa. Veijo on hoitanut tämän jo monta kertaa, tämän kylvön siunaamisen. Nyt me hiljennymme vielä rukoukseen. Jumalamme ja luojamme, sinun varassasi on ihmisten, eläinten ja koko luomakunnan elämä. Sinä olet kutsunut meidät työtovereiksesi ja pyydämme viisautta ja taitoa tämän vastuun kantamiseen. Me kiitämme aikaisemmista sukupolvista, joiden tehtävää saamme jatkaa. Auta meitä hoitamaan tehtäväämme niin,
että myös tulevat sukupolvet voivat kylvää ja korjata samoilla vainioilla, joilla me teemme työtämme. Sinuun me katsomme rukoillessamme siunausta alkavalle satokaudelle. Anna maan kasvulle suotuisat ilmat. Me rukoilemme terveyttä ja varjelusta kaikilta vaaroilta. Jumalamme ja Isämme, anna meille rohkeutta katsoa eteenpäin ja voimaa kasvaa ihmisinä irti itsekkyydestä ja kovuudesta. Anna meille rohkeutta elää kaikissa toimissamme oman tunnon ihmisinä. Auta meitä kantamaan osamme ihmiskunnan taakasta niin, että olemme valmiit jakamaan leipämme ja hyvinvointimme toisten kanssa. Sinulle, Jumalamme ja Isämme, olkoon kiitos ja ylistys kautta kaikkien sukupolvien, nyt aina ja ikuisesti. Aamen. Rukoilemme nyt yhdessä Isä meidän rukouksesta. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Herra, siunatkoon meitä ja varjelkoon meitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa meille ja olkoon meille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa meidän puoleemme ja antakoon meille rauhan Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Ja sitten suvivirsi. Jo joutui armas aika ja suvi suloinen, kauniisti joka paikka korissa kukkanen. Nyt siunaustaan sopi taas lämpö auringon, se luonnon uudeks suopi sen kutsu elohon. Taas niityt vihan noivat ja laiholaksossa puut metsän huminoivat taas lehtiverhossa. Se meille muistuttaa hyvyyttäs Jumala, ihmeitäs julistaa se vuosi vuodelta. Taas linnut laulujansa visertää kauniisti, myös eikö Herran kansa luojansa kiittäisi. Mun sieluni sälitä myös äänes kuorohon, ja armon Herra kiitä, kun laupias hän on. Oi Jeesus Kristus jalo ja kirkas paistemme, sä sydäntemme valo aina sun luonamme. Sun rakkautes liekki sytytä rintamme, luo meihin uusi mieli, pois poista murheemme. Se johtuu näistä. Tässä kiitoksia teille kaikille. Se oli 16. kerta siis nyt tässä.
Joo, ja kyläyhdistyksen puolesta kanssa on oikein mukavaa, että teitä on näin, näin paljon paikalla. Ja... Eikä siitä ole kauan ollut.